Tervetuloa. Tervetuloa Hannu. Mitkä ovat niin sanotusti fiilikset? Fiilikset on tosi korkealla. Olet harjoitellut ja nyt olet niin kuin iskussa. Nyt se kohta on juuri näin. Ja nautit laulamisesta. Kyllä edelleen. Huomasin, kun tuossa keskustelimme tuolla, niin sinulla oli jo tavallaan niin kuin se muuni päällä sopivasti. Kyllä. Mistä rakkaus lauluun? Rakkaus on syntynyt lauluun jo ihan pienenä poikana ja mä silloin aikoinaan katsoin telkkarista, kun Katri Helena lauloi Puhelinlangat laulaa. Olin pieni poika ja on mä vieläkin, mutta pienempi. Niin mä sanoin äidille silloin, että musta tulee iskelmälaulaja ja kyllä sitä on tehty. Hyvät ystävät, kappale on teille kaikille varmasti tuttu. Siinä tarvitaan keuhkoja ja tarkkaa korvaa. Se otti ihan nyt Tommi Onesin juurilla alun perin. Niin annetaan vielä aplodit Hannulle. Hannu, hieno mies. Sun kanssasi olla ja tuntea